Täältä löytyy lähtöpaikka ja kisamateriaalin hakupaikka. Katsotaan saadaanko me numero. Moikka! Haittaako jos kamera pyörii? Anteeksi? Haittaako jos kamera pyörii? Ei. Joo. Ei haittaa. Myllynen Mika nimellä pitäisi löytyä. Etunimen mukaan. Eli mitä? Ootapas nytten. Mika. Siellä on monta. Mika Myllynen. 158 vissiin. Joo. Tarvitsetko hakaneuloja? En tarvi, mulla on toi lappu jo tossa. Haluatko sä kartan? En tarvi, enköhän mä pysy reitillä. Ole hyvä ja onnea matkaa. Se on hyvin merkitty kyllä. Hyvä, kiitos paljon. Noniin, saatiin numeron lappuni ja mennään kiinnittelemään sen vyöhön. Noniin, saatiin lappuni kiinni. 10 minuuttia starttiin suurin piirtein. Katoin tossa just, että ei tää pahaa oo. Tossa on niinku startti. Tossa on maali. Mitä tossa on 30 metriä? Aika hyvin täällä on väkeä. Onko se 300 ilmoittautunutta? En tiedä paljon tässä on, mutta vessajonossa on vissiin puolet vielä. Taidan asemoida itseni tänne häntäpäähän, koska ei ole tarkoitus tosiaan juosta kilpaa ketään vastaan tänään. Mennään ihan rennolle kestä. 5 minuuttia lähtöä. Nyt alkaa tulla se klassinen kusihätä. En sitten tehnyt sitä viimeistä pitstoppia, vaikka olisi pitänyt. Joutuiko pysähtymään ensimmäiseen puskaan. Minuutti lähtöä. Kohta mennään. 5 sekuntia lähtöä. Ja olkaa hyvä. Noniin, lähtö tapahtui. Aika kovat ruuhkat tässä alussa, mutta katsotaan, löytyy oikein rako. Nyt alkaa tuo alun ruuhka vähän helpottaa. Tuleeko se jono mun perässä sitten vai? Semmoinen reipas puoli kilometriä tullut tässä. Kivan näköistä polkua. Kamera ei tulla. Joo, tulee. Komien. Jes, hyvä. Ensimmäinen kilsa takana. Tää jono juoksee kovaa. Meikäläiselle vähän liiankin kovaa, mutta ovella on tyhjä. Samalla paikalla. No niin, nyt tulee ensimmäinen mäen tapainen. Tää jono tästä mihinkään hävii. Kyllä voi aina sitten selittää, että miksi oli niin hidas, kun eihän tässä pääse kovempaa. Kyllä tarviikkaa ihan rehellisiä olla. Kaksi kilsaa tuli just. Mä nyt ihan viimeinenkään ole. Se on takanakin joku. Taitaa olla lähellä huippua. Tiedä näyttääkö kamerassa miltä, mutta komeen näköistä on. Tän takia tänne kannatti tulla. 3 kilsaa tuli just hetki sitten.
rämeillä pitkospuita. Tai itkospuita niinku kollegani sanoo. On kyllä nättiä reitti. Kelpaa juosta. Komera. Moro moro. Niin, sitten on kiipeillään tossa. Ja rohkeimmat voi vetää köyden avulla. Vertaa mennä portaita pitkin. Ja hyvät kiipeilyt. Sanoivat, että puoliväli olisi ohi, mutta kello näyttää vasta 4,5, 4,6. Tiedähän kohta puolen pitäisi olla kai se eka ja ainoa huoltopiste. Mutta ei mitään, viimeinen. Nyt on taas kivan näköistä kivikkoa täällä. Makeet maisemat. Ei voi mitään. Saavutaan jonnekin. Täällä on joku laavu. Joku nimikin täällä oli, mutta en kyllä muista mikä. Kukuujärven laavu ehkäpä. Kukulin laavu. Sehän se oli. Tämä on ensimmäinen juomapiste. Ensimmäinen ainoa. 5,8 kellossa. Terve. Ei jäädä juomaan, vaan omat juomat mukana. Jatketaan matkaa. Hyvin on kyllä vaihtelua reitillä. Kallioa, metsää, suota, pelto-aukeita, kaikkea mahdollista. ,5 kilsaa. Hiki tulee, mutta hyvin menee muuta. Ei jaloissa mitään sikkeitä, kyllä aika korkealla, mutta ei kai siinä. Olkoon, se saa kisassa vähän ollakin. Jos arvata saattaa tänne päälle kiivitä jotain kautta. 7 kilsaa tuli just. Aletaan olla se äskeisen kallio huipulla. Aika tiukkaa nousu. En mä tämmöiseen ilmoittautunut. Nyt on semmoinen tilanne, että ensimmäinen kerta kisan aikana, että edessä ei näe ketään. Joutuu ihan itse katselemaan reittimerkit. Onneksi se on hyvin merkattu baana, niin ei pitäisi olla eksymisen vaaraa. Reilut 7 takaa, niin vajaa 3 edessä. Ehkä. Hyvin merkitut reitit. Nyt taas seuraavan jonon päätös, että en ollut eka. Harmi. Tietääkseni en ole vikaakaan, kun takaa kuuluu ääntä kuitenkin. Taas kiivetään. Sen aika hyvää baanaa, että tarvii ihan kivillä hyppeleet ja hommaa. Mä oon tänne tunkkaamaan tuolla.
Hyvästä treenistä menee. Ne oli sitten joku paita jäissä nyt. Taitaa olla joku kälikangas. 8 kilsaa tuli just täyteen. Tunti 6 minuuttia. Saatu kulutettua. Ihan ok tahti. Tällä kunnolla liian kova, mutta ihan ok. Nyt mennään Rosa alamäkeen. Tää on niinku yhtä ylös alas kiipeilyä. Siinä reitin piirteellä on ollut aika hauskaa. Ollaan meitä mukavia rullata. Mennään putkeen. Saapumaan sivistyksen pariin. 1,5 kilsaa maaliin ilmeisesti. Sillä on mukaan suurin piirtein saman verran. Koska nämä viimeiset kuvaukset tänne maalilinjaan. Katsotaan, saisi ne viimeiset mehut jotain ukossa irti. Loppukirin merkeissä. Ei oo pitkään käynyt. Kiitos, kiitos. Se oli siinä. En ihan kokonaan, sieltä täältä. Se oli siinä. Tunti 19 minuuttia suurin piirtein. Ei mitään hajua mikä virallinen aika, kun mä otin kellon päälle vähän ennen starttia, mutta sinne päin. Vedetään vähän happea ja jutellaan meininkiä tässä vielä. Käydään ehkä autosta rahaa, niin saadaan näitä muurinpohjalettejä, mitä se nielu oli. Alkaa nyt palkintojen jako alkaa nyt. Just sopivasti palkintojen jako. Naisista aloitetaan. Katsotaan nyt sekin. Eli tämän päivän nopein nainen oli Mira Sillanpää Sipoosta ajalla 55-53. Hyvä Sipo, hyvä Mira. Kakkosena Iida Heikkinen ajalla 56-34. Ja kolmonen tänään Jasmina Nikula Porvoosta ajalla 58-46. No niin, nyt on pakko palkita itse asiassa letulla. Joo, lettukaa. Joo. Ai vitsi, näyttää hyvältä. Täällä on vähän joka sorttiin vähän enemmän. Yhden vai kahden? Yksi riittää. 3 euroa. Ottaa hilloa tosta noin. Joo, kiitos paljon. Kyllä muuten kelpaa palkinnoksi. Ai että. Ei huono, ei huono. Maistuu. Nyt ollaan täällä motarin varrella, niin levähdysalueella oli pakko pitää biotauko.
Ajattelin, että jos pistetään nyt tässä video nippuun sitten. Täällä on tällainen hyvä, kiva istumapaikka, niin ei mennä katoksen alle, kun sen verran aurinko kelpaa nyt, vaikka nyt onkin pilvessä. Katsellaan. Täällä on ihan kameran jalustaa ei tullut tietenkään mukaan, mutta jospa se nyt saisi tuohon jollain tavalla. Tuossa se pysyy sen verran. Joo, kisasta. Aikamoista jonohan se oli se alku 2-3 ensimmäistä kilometriä. Tai oikeastaan se jono jatkui melkein koko kisan ajan, mutta siinä se rupesi harvenemaan sitten sen verran, että ei ollut ihan semmoista hirveätä ruuhkaa. Alku meni sen jonon takia hitaasti, mutta toisaalta eipä se haitannutkaan, koska hitaastihan mulla oli tarkoitus lähteä juoksemaankin siinä. Mutta siinähän nyt kävi sitten tietenkin sillä lailla, että se kisa vietti sitten iski vähän jossain siinä kohtaa ja se jono rupesi vetämään aika vauhdikkaasti. Mentiin niin kuin selkeästi siellä VK-alueella, minne ei ollut siis tarkoitus mennä. Ja sitten kun siihen vauhtiin rupesi niin kuin tottumaan ja pääsi vauhtiin, niin sitten tosiaan iski se kisa vietti vielä vähän päälle siinä. Niin loppumatka meni sitten aikamoista haipakkaa niin kuin meikäläisen mittapuulla. Taisi olla sykkeet siellä VK2 aika vahvasti siinä. Ainakin se viimeisen puolikkaan verran. Mutta ei se haittaa, hyvin meni kaiken puolin. Ei ollut mitään heikkoa jaksamisessa ja jalat jakso hyvin ja ei ollut minkäänlaisia ongelmia kyllä, mutta aika huolestuttavaa tietysti olisikin, jos 10 kilometrillä rupesi tulemaan ongelmia. Ihan kiva. Ja mitäs muuta? Nousumetriä kertyi kellon mukaan semmonen 230 olisiko ollut. Virallinen tai kisaohje sanoo, että semmonen 300, mutta jossain siellä hujakoilla kai se pyörii. Ylös alas. Ihan siis todella kiva reitti oli kyllä. Vaihtelua kallioita, suota, pitkospuuta, neulaspolkua, kivikkoa, juurakkoa, peltoaukeita. Siis ihan kaikkea mahdollista. Muutaman parin lammen rannalta kierrettiin ja tosi kivat maisemat ja todella hyvä keli. Kuiva suurimmaksi osaksi. Muutama kosteepaikka siellä oli matkan varrella, mutta ei kyllä kenkiä saanut märäksi missään kohtaa, että kaikki pystyi kiertelemään tosi näppärästi. Todella kiva pikku tapahtuma. Hyvin oli osallistujia, hienosti järjestetty, todella hyvin merkitty reitti. Iso kiitos järjestäjille vaivannäöstä. Oli todella mukava käydä ja ei varmasti jää viimeiseksi kertaa, jos vaan kynnelle kykenee yhtään. Niin tosi kiva pikku kisa tässä ihan niin kiveenheiton päässä kotoiselta. Eikä siinä sitten sen enempää kuin kiitoksia, jos jaksat katsella videon. Kanavaa saa laittaa tilaukseen. Tykkäystä saa jättää, kommenttiakin saa jättää. Jos tämmönen meikäläisen polkuhölmöily kiinnostaa, niin ei kun hyppää vaan kelkkaan. Kyllä näitä videoita tulee joskus, vaikka harvakseltaan nyt on viime aikoina tullutkin, niin kyllä tää homma tästä jatkuu. Ei siinä. Kiitoksia seurasta ja palataan seuraavalla videolla. Morjes!